No, tämän viikon kahvihetkessä käydään läpi näitä uutta hallintamallia, jota Microsoft yrittää pikkuhiljaa. Nyt on aika olla vielä kovin alussa tässä taipaleella, mutta yrittää jalkauttaa fabrikin hallintaan. Että siinä se historia on. Aikaisemmin, PowerPay-aikana, niin aika moni asetus oli PowerPay-admin-portaalissa niin kuin sen tenant-adminin takana. Ja sitten se oli joko päällä tai pois päältä, ja se koski koko organisaatiota. Se oli niin kuin vaihe yksi. Sitten vaihe kaksi oli se, että sinne laitettiin ne security groupit, että kyllä, otetaan tämä ominaisuus käyttöön, mutta vain näille security groupeille tai kaikille muille, paitsi näille security groupeille. Ja tietyllä tavalla se vei sitä asiaa jo eteenpäin, mutta nyt kun meillä on niin kuin erilaisia kapasiteetteja, ja nyt niitä ei paljon edullisempiakin kapasiteetteja kuin PowerPay Premium-aikana, niin on ehkä syntynyt sellainen tarve, että me työkuormakohtaisesti pystyttäisiin hallinnoimaan sitä, että mikä on käytössä missäkin, että niin joko jossain kapasiteetissa tai joidenkin työtilojen yli, niin kuin joukossa työtiloja tai yksittäisessä työtilassa, niin kuin, että tarkemmalla tasolla. Ja sitten toisaalta niin isoissa organisaatioissa se tenant admin on kovin vaikeasti saavutettavissa, koska sehän on jokin niin kuin taho, jonka vastuulla se on. Mutta jos on paljon käyttäjiä, niin niillä on vähän erilaisia tarpeita ja muita, niin ei niitä niin kuin tosi vaikeita neuvottelua aina, että pitäisikö tämän ominaisuuden olla käytössä vai eikö pitäisi olla käytössä, niin nyt Microsoft on muuttamassa sitä mallia niin, että täällä, jos mennään Fabric-portaaliin ja taas tuosta taas duplikaatti, niin ei häviä noita tärkeitä sivuja, niin täällä admin-portaalissa on nyt mahdollista monelle asetukselle tehdä sillä tavalla, että sulla on jokin ominaisuus, niin sä voit joko allokoida sen tavallaan capacity adminille, tai sitten sulla on jokin ominaisuus, tässä mennä vähän käy sille, että se ei sitten täältä tietenkään osu, niin sä voit allokoida sen Workspace adminille. Täältä mulla oli tuossa sivu auki, jossa mulla näitä oli. No niin, täällä. Eli domain adminille, sertifikaatio tai sertifikaatit ja sitten niin jotkut ominaisuudet Workspace adminille tai capacity adminille. Kiusallisesti täällä ei vielä niin kuin näkyy, niin kävin tämän läpi tämän listan aamulla, että mistä kaikissa näissä on, niin aika paljon on edelleen tässä vanhassa formaatissa. Mutta niin kuin hyvin nopealla aikataululla ei kaikki voi mennä, koska osa ominaisuuksista on tenanttitason, niin kuin luonnollisesti tenanttitason ominaisuuksia, mutta ne, mitkä on järkeviä, niin ne tulee joko tänne capacity adminille tai sitten tälle workspace adminille, niin täällä näin, niin käyttö. Ja silloin, mitä se tarkoittaa, niin jos se on Workspace-adminilla, niin sitten kun sä meet työtila-asetuksiin, tässä mulla on työtila, niin täällä on uusi osio nimeltään Delegated Settings, niin nyt tässä, vaikka niillä olisi jokin oletusasetus siellä tenanttitasolla, niin työtilan käyttäjä pystyy uudelleen vaihtamaan sitä asetusta
asetusta sitten, tai työtilan niin kuin pääkäyttäjä pystyy vaihtamaan sitä asetusta täällä työtilatasolla. Ja sitten jos kyse on domainista, niin sitten tuolla on tuolla admin-portaalissa on domains-osio, niin täältä kun ottaa sen domainin auki, niin täällä domainin asetuksissa on nämä delegoidut asetukset, niin taas voidaan ylikirjoittaa se tenant adminin niin kuin oletus, asetus ja sitten käyttää niitä. Ja nyt tällä hetkellä tässä domain settingsissä, niin ei täällä ole, kun tämä sertifikaati on ainakaan niin kuin minun tenantissa, niin ei näy tällä tasolla, mutta enemmän ja enemmän niin tulee noille molemmille tasoille. Ja osa-ominaisuuksia tulee tosiaan niin kuin kummallekin tasolle. Niin sitten se, tämä on niin kuin puumainen rakenne, että sulla on tenantin oletusasetus, joka voidaan ylikirjoittaa domain adminin toimesta, joka tarvittaessa voidaan ylikirjoittaa vielä niin työtilan omistajan toimesta, jolloin niin kuin hallintamallissa niin se ei ole enää se yksi taho, joka päättää kaikkien puolesta, että mitä tehdään, vaan on paljon niin kuin lähempänä sitä varsinaista tekemistä, kun se asetus voidaan muuttaa niin kuin työtilassa tai domainissa. No sitten nämä domainit myös kasvaa niin kuin konseptina laajemmin. Eli nyt meillä on ensinnäkin niin kuin ykköstason domaineja. Ja tässä on tullut yksi tai niin kuin kaksitasoinen puurakenne, eli tälle domainille voi tehdä alidomaineja. Ja niin sitten kun sulla on täällä alidomaineja, niin näitä työtila on se, joka liitetään aina domainiin. Niin jos on aikaisemmin ollut liitettynä tähän päätasolle, niin me voidaan siirrellä niitä tänne niin kuin alitasoille. Ja niin työtila voi kuulua yhteen domainiin. Ja domainilla on nyt ne oma domain admin ja omat niin kuin asetukset. Tällä hetkellä se niin kuin, niin kuin promoaminen, niin ne, tämä certification, niin ne, promoaminen, niin ne, asetuksena, mutta jatkossa enemmän. No sitten, kun meillä on joku domaini, niin tämä default domain on aika näppärä, mutta toisaalta kovin voimakas työkalu. Niin jos me tänne lisätään joku henkilö, niin uudet ja kaikki työtilat, joita ei aikaisemmin ole mihinkään domainiin liitetty, jotka omistaa tämä henkilö, niin liitetään sitten siihen kyseiseen domainiin. Eli jos tavallaan sulla on jo iso määrä työtiloja ja niille on jotakin semmoisia tunnettuja hallinnoijia, jotka organisaatiokaaviossa tai muuten mappautuu tiettyyn domainiin, niin tällä voisi hallita sitä, että tai niin kuin joukko muuttaa niitä, että se domain-kyvykkyys saadaan käyttöön. Tänne voidaan niin luvittaa tahoja jo tällä niin kuin tällä tasolla, niin silloin niillä on työtiloihin pääsy. Eli tavallaan ei tarvi, kun monessa organisaatiossa on ollut niin, että työtiloihin tulee luvittaa aina jotkut vaikka IT:n tietyt keskitetyt tunnukset, taikka sitten ne joku niin kuin oman divisioonan tai muun tahoja, niin nyt me tavallaan meillä on mahdollisuus domainitasolla tehdä niitä luvituksia, ja silloin me päästään, ei tarvitse sillä työtilatasolla enää luvittaa. Tällä hetkellä nämä alidomainit on vielä kovin
niin kuin löyhä konsepti. Eli käytännössä nyt me niin kuin, niin ne voidaan ryhmitellä näihin niin kuin pienempiin ryhmiin yhden domainin sisällä, mutta tämä sama konsepti, jossa asetuksia voi muuttaa, niin voidaan nähdä, että se on ehkä tulossa niihin alidomaaneihin myöskin, että se niin kuin sen divisioonan tai yksikön sisällä, jos pitää tehdä tarkempaa jaottelua, niin sitten me päästään tuon alidomaanikäsitteen kautta siihen. Ja tavoitteena tosiaan se, että ne ei olisi enää niin kuin tätä suojella. Tälle sivulle pääsee vaan se tenant admin, niin on aika huonoa, jos tänne pääsee liian moni ihminen, mutta sitten jos tänne niin ne pääsee vaan se yksi kaveri, niin sitten nämä asetukset on kyllä niinku aika vaikeita aina muuttaa, niin saataisiin vähän jaettua sitä hallintamallia täällä organisaation sisällä. Hyvä. Eli työtila-asetukset, domaini-asetukset ja pääasetukset, niin ne jatkossa onnistuu monelta eri tasolta.